Jaha, tervetuloa iltaan. Bonjour. Mikä herran nimi on? Max. Anteek? Max. Sven Max. Ai, te olettekin ulkomaan miehiä. Herroja. Niin, olihan tästä sovittu, niin. Tervetuloa. Tuota, mitäs me olet taas tehdä? Tämä tarvitaan peliä vai? Ich André, meri kommer in das Ding. Mon amour. Jo. Ich habe. Oh, ich bin Hilfe. Von et. Du von du elato. We order night. Night. Jälleen muutama asetta vahvempana isänmaa on valmiina puolustamaan. Sulla on valtava chatet. We are blue. Oh, mun amu, tee mitä vaan. Okei. Tää on myös hyvä. Kada. Tyypeet jak vetäse. Jam. Oh. Jag vet att du är flam. Andra den flam. Chippe, neppe, kadam. Kadam. Kadam, kadam. Chippe. Bara blö. Oh, ett dålig haukt. Watch that. Oh. Mutta tämä äiti on kaikkea tehnyt. Mutta kun toi sanoo, että ei mua, älä viira, tee kuvaa. Much when I did. Shake him. Shake him. Oi, shake him. Parable and bide. Oh, no, no. Warson Kinkeli. Shake him. Shake him. Tikitera, tikitera. No, Max. No, Max. It is you, Doc. Oh. Shake him. Muista pitää päiväkirjaa, koska ihmisen lyhyt muisti yleensä vie havaitsematta sen faktan, että suuri osa meistä kulkee koko elämänsä samaa ympyrää muistamatta sitä. Päiväkirja auttaa. Hyvä. Hyvä.